2005 Kaukealaskun puheenjohtaja varapuheenjohtajan vaalit, jossa siis valitaan puheenjohtaja, keskimääräisesti toinen ja kolmas varapuheenjohtaja. Olkaa hyvä. Niin, arvoisa puheenjohtaja, esitän valtuuston puheenjohtajaksi Kauko Juhana. Tämä on yhteinen samanaikainen vaali, että olkaa hyvä. Tehkää lisäehdotuksia varapuheenjohtajasta. Oltu Joutselahti. Ja puheenjohtajan taitan puheenvuoron tuolta puhujan korokkeelta. Niin viimeksi tänä aamuna julkisessa tiedotusvälineessä on kerrottu, että Kankaanpään perussuomalaiset eivät ota vastuuta. Todella aina vain spekuloidaan meidän Kankaanpään perussuomalaisten vastuun pakoilusta, eikä anneta periksi sille, että meidän kanssa ei suostuttu edes neuvottelemaan, vaan koko ajan vain saneltiin, mitä meidän pitää tehdä, eikä omaa mielipidettämme otettu lainkaan huomioon, ja käytän tätä todella tässä puheenjohtajan vaalin yhteydessä. Eli tämä liittyy tähän asiaan. Siitäkin huolimatta, että olemme ainoa ryhmä, joka lisäsi valtuutettujaan vaaleissa, vieläpä saimme lukumäärän kaksinkertaiseksi, ja kansalaiset osoittivat riittävän selvästi haluavansa muutosta harjoitettuun politiikkaan, mutta ei sama vanha juonittelu ja hyvävelijärjestelmä näyttää jatkuvan. Jos vielä kerrataan, lähtökohtamme suurimpana valtuustoryhmänä oli valtuuston puheenjohtajuus ja sivistyslautakunnan puheenjohtajuus. Kumpaakaan ei missään vaiheessa oltu meille antamassa, ei myöskään minkään muun puheenjohtajuutta 4 suuresta lautakunnasta. Olimme myös valmiita jopa puolittamaan valtuuston ja hallituksen puheenjohtajuudet, samoin sivistyslautakunnan puheenjohtajuuden saatuamme olisimme myös ottaneet hallituksen puheenjohtajuuden. Mikään kompromissiesityksemmekään ei saanut kannatusta. Ja todella valtaa ilman vastuuta, taikka todella emme voi ottaa valtaa, koska meillä ei ole sitä annettu, ja näin me emme voi myöskään ottaa näistä tehtävistä vastuuta. Mitä taas tulee valtuuston ensimmäiseen varapuheenjohtajuuteen, jonka paikan me olemme saamassa, niin me saamme sen aivan omalla painollamme vihreän valtuustoryhmän kanssa ilman muiden apua. Sekin aluksi oltiin meiltä viemässä, kun muut eivät osanneet laskea. He laskivat, että on 2 varapuheenjohtajaa ja puheenjohtajan paikka, ja siitä jää sitten pois perussuomalaiset ja annetaan 3 muulle suurimmalle puolueelle. Samoin omalla painollamme vihreän valtuutetun kanssa saamme jokaiseen elimeen varapuheenjohtajan ja myöskin valtuuston ensimmäisen varapuheenjohtajan. Joten ei meitä pystytä täysin nollille jättämään 23 valtuutetun ryhmittymän tahdosta huolimatta. Jos taas keskusta briljeeraa suuremmuudellaan, kun vaalien jälkeen sillä oli 45 ääntä enemmän, mutta kummallakin meillä ryhmillä oli 10 valtuutettua, niin miksi se ei sitten ota vastuuta todella kaupunginhallituksen puheenjohtajuuden myötä? Mitä tulee ehdokkaaseemme valtuuston ensimmäiseksi varapuheenjohtajaksi, varmasti hän olisi ollut mitan täyttävin valtuuston puheenjohtajanakin. Tietääkseni hän on ensimmäinen väitellyt tohtori puheenjohtajistossa ja ilmeisesti myös koko luottamusmiehistössämme kautta aikojen. Lisäksi hän on luterilaisen kirkon pastori ja ekonomi. En malta olla mainitsematta aamulla saamastani puhelinsoitosta, jonka sanoma oli, että eikö teillä varttuneemmilla olisi jo aika antaa ohjaksia nuorempiin käsiin. Näin omalta osaltani olenkin tekemässä, eikä minua valita mihinkään kaupungin omaan organisaatioon. Tämä ratkaisu onkin ollut helppo tehdä. Onhan meillä perussuomalaisten ryhmässä peräti 8 uutta tuoretta valtuutettua, joille mieli hyvin voi uskoa tehtäviä ja katsoa näin tästä päivästä myös tulevaisuuteen. Niinpä ehdotan perussuomalaisten ja vihreiden ryhmän puolesta valtuuston ensimmäiseksi varapuheenjohtajaksi tohtori Jari Koskelaa
syntyperäistä kankaanpääläistä Vihteläjärveltä ja syntymäaikakin on tiedossa, jos tarvitaan. Eikö hän ole Kanariasaarella? Syntymäaika ja puheenjohtaja haluaa tietää 11.3.56, ettei erehdytä. Täällä on muitakin järikoskeloita Kankaanpäästä. Olkaa hyvä, tehkää ehdotuksia. Lahtonen. Arvoisa puheenjohtaja, ehdotan valtuuston toiseksi varapuheenjohtajaksi Katri Kujanmäen. Arvoisa puheenjohtaja, esitän valtuuston kolmanneksi varapuheenjohtajaksi Sari Lehtistä. Kiitoksia. Keskustelua päättyy. Ja Sihteeri Varma. Puheenjohtaja Juhantalo Kauko, ensimmäinen varapuheenjohtaja Koskela Jari, toinen varapuheenjohtaja Kujanpää Katri, kolmas varapuheenjohtaja Sari Lehtinen. Vastaa ehdotuksia tämä täysistunnossa. Kiitämme luottamuksesta, jonka juuri äsken kuulimme.